Rentoudu Reumatropin kanssa. Harjoitus ja ohjaus Jonna Westerberg. Tilaaja Suomen Reumaliitto. Reumatroppi-hanke. Kehotietoisuuden kautta ylväämpi ryhti. Harjoituksen tavoite. Harjoituksen tavoitteena on herättää ryhtilihakset, rentouttaa kireitä lihaksia ja herättää passiivisia tukilihaksia. Harjoitus tehdään omaa kehoa ja kehon liikeratoja kunnioittaen. Tule mukaan rentoon harjoitukseen ja herätä ryhtisi. Harjoitus. Aloitamme koukkuselin makuulla. Käy selin makuulle alustalle. Koukista polvesi ja anna jalkapohjien laskeutua lattialle. Tunne yläselkä ja lavat lähellä lattiaa. Vie lapoja aluksi yhteen, rutistat ja rentoutat. Samalla tunnet venytyksen rinnan puolella ja hartian etuosassa. Hengitä, vie lapoja yhteen, rutista ja rentouta. Tehdään vielä kerran. Vie lapoja yhteen, rutista ja rentouta. Saatat huomata, kuinka ranka notkistuu ja alimmat kylkiluut nousevat. Me tulemme myöhemmin pohtimaan tätä liikettä tarkemmin. Ensin haluamme tuntea lapojen liikkeen. Tehdään 2 vielä. Hengitä, vie lapoja yhteen, puhalla ja rentouta. Ja kerran vielä. Hengitä, vie lapoja yhteen ja puhalla, rentouta. Nyt sinulla on tunne yläselän lihaksista ja lavoista. Hyvä. Pystyt viemään hartiaasi alas. Hienoa. Seuraavaksi lähdemme etsimään syviä vatsalihaksia. Haluan, että hengität ensin sisään ja ulos puhalluksella tiivistät alimpia kylkiluita kulkemaan toisiaan kohti ja pienesti kohti napaa. Hengität ja ulos puhalluksella tiivistät alimpia kylkiluita. Hyvä. Huomaat, kuinka ylävatsan lihaksesi aktivoituvat ja myös selän puolen pienet lihakset heräävät. Hengitä sisään, puhalla ja tiivistä. Hyvä. Selkäsi pitenee. Ei menekään enää kaarelle, vaan selän ja vatsan lihakset halaavat rankaasi. Teemme 3 toistoa yhdessä. Voit laittaa toisen käden alaselän notkoon ja toisen käden navan päälle. Hengitä sisään ja puhalla ja tiivistä. Kädet toimivat merkkeinä,
ettei alaselän notko painu toistojen aikana lattiaan, eikä toisaalta napa työnny ylös. Jatketaan. Hengitä. Ja puhalluksella tiivistä. Hengitä sisään. Ja puhalla. Jokaisella puhalluksella selkäsi pitenee ja vatsan syvät lihakset heräävät. Hyvä. Seuraavaksi viemme ajatuksen jalkoihin. Tavoitteemme on pitää sama keskivartalon tuki jalkojen liikkeen tukena. Jalkojen kireät lihakset saavat dynaamista venytystä ja vatsan tukilihakset töitä. Ohjaa hengitystä liikkeen tukena, mutta älä ota siitä paineita. Tunne ensin liike kehossasi ja lihaksissasi. Hengitys on vain auttamassa sinua ja sen vuoro on vasta sitten, kun liike tuntuu hyvälle. Hengitä sisään ja puhalluksella nosta jalka ylös. Hyvä. Palauta. Ja puhalluksella nosta toinen jalka ylös. Jatka liikettä omassa rytmissä. Ulospuhalluksella ojenna jalka ylös kohti kattoa. Ja palauta alas. Nosta jalka ylös. Ja palauta alas. Tarkastele, että lantio pysyy lattiassa. Tunnet venytyksen reiden takaosassa. Hyvä. Jatka vielä. Ojenna vasenjalka ylös ja rentouta alas. Ojenna oikea jalka ylös ja rentouta alas. Jatka. Hyvä. Ja nyt anna jalkojen levätä hetki. Kun teet liikettä, ajattele 70% tehoa. Emme tee harjoituksia 100 tehoprosentilla, vaan jätämme liikkeen 70. Näin keho vastaa sinulle lempeästi liikkeeseen. Seuraavaksi siirrymme ylävartalon puolelle. Pidämme edelleen kiinni samasta ajatuksesta keskivartalon tuen kanssa. Pyri pitämään sama kevyt keskivartalon tuki koko harjoituksen ajan. Lähde ojentamaan vuorokättä ylös, pään taakse kohti lattiaa. Pidä lapatuki ja palauta käsi takaisin. Toinen käsi ojentaa ylös ja taakse. Anna lavan liukua kohti alaselkää ja palauta käsi takaisin. Hengitä, ojenna käsi ylös ja puhalluksella palauta. Hengitä käsi ylös ja puhalluksella palauta. Tunne liike lavoissa ja anna lavan liukua kohti alaselkää. Jatka liikettä omassa rytmissä
omassa tempossa. Samalla muistat kunnioittaa omia liikelaajuuksia. Emme kuljeta käsiä väkisin, vaan pysäytämme liikkeen, mikäli liike tuntuu jähmeältä tai epämiellyttävältä. Jatka vielä pari. Toistojen kautta liikelaajuus kasvaa ja nivelistö saa kaipaamansa öljyävää liikettä. Tehdään vielä 2 yhdessä. Hengitä käsi ylös ja puhalla ja palauta. Viimeinen muista keskivartalon mukana. Hengitä ja puhalla ja palauta. Huomasitko kasvaneen liikelaajuuden? Oikein hyvä. Nyt hetken lepo ylävartalolle ja palaamme jalkojen pariin. Lähdemme etsimään pituutta etureisiin ja lonkan koukistajiin. Näiden vastapari pakaralihaksisto pääsee vuorostaan töihin. Pidä edelleen ajatus kevyessä keskivartalon tuessa. Vie lapoja kevyesti alas ja yhteen. Tunne, kuinka hartia laskeutuu rennosti alas. Hengität sisään ja puhalluksella tiivistät kylkiluita kevyesti toisiaan kohti ja alas. Hyvä. Ulos puhalluksella ojenna vuorojalka pitkäksi ja suoraksi ja hengitä ja palauta. Vuorojalka puhalla, ojenna ja hengitä ja palauta. Jatka jälleen liikettä omassa rytmissä ja omassa tempossa. Ajattele, että jalka työntää kuviteltua seinää pois. Pakara saa jännittyä ja ojentaa lantion alueen pitkäksi. Tehdään vielä pari yhdessä. Puhalla, ojenna oikea jalka, tunne pakara ja hengitä ja palauta. Puhalla ojenna vasen jalka, tunne pakara, hengitä ja palauta. Jatka, puhalla, ojenna, tunne venytys etureidessä lonkan koukistajassa ja palauta. Ja vielä, ojenna, tunne venytys etureidessä lonkan koukistajassa ja palauta. Jaksat hienosti. Otetaan seuraavaksi liikkeeseen mukaan sama pitkä käsi, jota aiemmin harjoittelimme. Seuraavaksi ojennat vastakkaista kättä ja jalkaa pitkäksi ja suoraksi. Puhalluksella ojenna ja hengitä ja palauta. Puhalla ja ojenna, hengitä ja palauta. Jatka liikettä omassa rytmissä. Hyvä. Hengitä ja ojenna. Puhalla ja palauta. Ojennuksessa käytä pakaraa jalan ojennukseen. Lapaa käden liikkeeseen. Vatsan kevyt tuki pitää rangan asennon. Jatkat liikettä. Tunnet venytyksen kyljissä, lantiossa, rinnassa.
Jaksetaan pari vielä. Ojenna ja palauta. Ojenna ja palauta. Hyvä. Jaksoit hienosti. Lopuksi halaa jalkoja. Keinuttele kehoa kevyesti puolelta toiselle. Ja anna selän hakea itselleen hyvä kevyt asento. Voit varovasti nousta kyljen kautta ylös ja tunnustella uusia lihaksia kehossasi. Tunnet lavan alueen lihakset ja rentouden rinnan ja hartian puolella. Sinun on helppo päästää hartiat alas. Voit tuntea uudenlaisen vahvuuden keskivartalossasi ja pituuden kehossasi. Hartiasi ovat rentoina alhaalla ja sinun on helppo kannatella kehoasi. Pystyt kulkemaan rinta ylhäällä kevyillä askelilla eteenpäin.